kestää niitä tusti. Joo. Jep. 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 Siinä mielessä tässä. Required editing to make it suitable. Even this required editing to make it suitable. Even this required editing to make it suitable. Even this required editing to make it suitable. Sä katsot kierrokuvaa tässä muuten. Loistavaa. Näitä ei edes tarvii. Annoitteko te jo kämppänne ja Ai! Lähtisit nahkaa jonkun verran. Animaati goes jackass. Ai Se on niinku eri. Eihän se tuu yhtään sellainen, että se kattoo sinne, jos on paikalla. sitä leikataan hyvin hitaasti liikkuvan kuvan. Niin, mut siis sehän on se liikkuva, mitä se nyt on se kuva. pistääkö 5 milliä taas liikkuu se kamera vähän tuohon suuntaan ja sitten se menee siellä. Niin pikkusen liikuttaa sitä. Ei tuu vittu sitä, että se on persit, jos meillä on tähtiä saatana kuva. Näyttääkö toi yhtään tähän? Semmoinen, että me pystytään olla semmoinen kohta, että me voidaan vetää tonne. Joo. No joo. Missä täällä on nyt se vitun mittari? Mitä se menee? Kauniin peltuun. Se oli vähän sama kuin vetäisi liitotaululle kyllä. Nyt on 5,6. Joo, ei se oo hyvä. Se näyttää tossa hyvä, kun tuossa näyttää kamalaa. Kyllä sinä teet minun taas vaikutuksen. Mä otan Sieltä niinku katoo ihan selkeitä tähtiä, kun pojottaa aukkoon. Ei, tuolta ei katoa. Mä voisin kadottaa valoa, se voisi auttaa. Pois. Mä kävin tuossa. Hiivi. Mä
Joo. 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 Joo.